Moro! Mikäs se siinä on? Se on nyt murina Kuivalamaalla ja ei olisi vielä syyskuu. Tää on kyllä harvinainen tilanne. No, me otettiin se ylös, kun se vähän tihutti öljyä tuolta perävetolaitteen potkuriakseleiden stefoista. Joku niistä, niin sieltä tuli aina tippa silloin tällöin. Niin mä ajattelin, että parempi ettei pilata luontoa yhtä enempää. Ja tänään onkin sitten sellainen projekti, että me lähdetään nyt katsoa, kun tuossa olisi yksi Volvo Pentan AD41, joka kuumenee vähän korkeilla kierroksilla, ja sitä pitäisi nyt vähän tutkia, minkälainen systeemi siinä on, että miksi se kuumenee. Mutta ei siinä hei. Mennäs kuulkaas katsoa tuonne rantaan, miltä näyttää. Ihan järkky tuuli tässä Tolkkisten rannassa Porvoossa. Mä en tiedä millä mä suojaisin ton mikin sillä lailla, ettei siihen tuule. No kuitenkin, Bella on tossa takana ja siinä on varmaan toi pakokäyrä ruostunut umpeen. Ja mennään katsoa, että saataisiko siitä lämpöongelmat hoitoon. Ja ehkä huomenna sitten lähdetään koeajolle sillä, jos se saadaan toimimaan. No niin, ollaan tässä Bellan kyydissä ja alkoi satamaan, niin piti tulla sisälle vähän odottaa, että tuo pahin sadekuuro menee ohi ja päästään sitten jatkamaan pakomutkan irrottelua. Et mä valmistelin tämän veneen sillä lailla, että laitoin tuonne otin imulet kun tuolta koneen alta irti ja siihen liitin sitten 2 metrin tuollaisen paineilmaletkun ja laitoin siitä sellaista biohajoavaa ja biohajottavaa tuollaista pesuainetta noihin lämmönvaihtimiin. Ja se saa muihin yön yli siksi aikaa, että me mennään kotiin tuon pakomutkan kanssa ja tehdään sille lipeäkylpy. Katsotaan miten käy. Ihan kivoja nämä bellat sisältä. Tilaa 4 tässä tuollainen ruokaryhmä tai niinku istuinryhmä tässä parpuuripuolella ja styrpuuripuolella on sitten kuskin paikka ja edessä on reilun kokoinen peti sitten, että tänne mahtuu nukkuu 2 ihan kivasti ja siinä on kattoluukku tuossa edessä vielä ja taakkepäin näkymä on tämmönen. Tuossa on vessakoppi oikealla ja ikkuna ja ovi. Ja yläpuolella on kattoluukku. Katsotaan, jos me saadaan tää kuntoon ja minkälainen se pakomutka on, kun tää oli kuulemma tuottanut lämpöä vähän korkeimmilla kierroksilla ajaessa. Niin laitetaan se, fiksataan se ja katsotaan tuleeko tästä hyvä. Sitten pakokäyrä irti. Täältä. Sitten kun tällainen iso kone on täällä lattian alla, niin looginen seisomapaikka on tuossa venttiilikoneiston koppien päällä. Se ei nyt ole ihan hyvä juttu, mutta ei täällä ole muutakaan paikkaa, missä oikein seistä. Kun sitten toinen vaihtoehto on, että suutin putkien päällä, niin ei sekään hyvä. Mutta otetaan tuolta pakokäyrä irti ja katsotaan miltä se on näyttää. Ja tosi huonosti mä sitä pesuainetta laitoin tuonne. Menee koneen läpi, niin tosi heikosti pumppas. Sitten mä vielä, tohon on uusi impelleri vielä, että se on sitten. Mutta jos se on impelleri huono, niin silloin myös merivesisuodin tyhjennisi tosi nopeasti. Tästä näin vesiletkut irti pakomutkasta. Ja vielä ei näy mitään huolestuttavaa, mutta eipä riemuita vielä.
No niin, nyt se lähti. Ei ole kyllä tämän ansiosta kierto-ongelmat. Tämä on kyllä tosi hyvän näköinen. Tämä on vaihdettu jossain vaiheessa. On se niin paljon kanavaa, että kyllä vesi tuosta pitäisi läpi mennä. Se on siinä pahvilaatikossa. Eli hyvän näköinen on. Ei saa kuvaan tätä, mutta tosiaan auki kaikki kanavat. Ja mutta parempi niin. Se voi olla impelleri tai lämmönvaihdin tukossa. Tiivistä pinnat on hyvä aina putsata hyvin. Impelleri oli hyvän näköinen. Pehmeät siivet ja kaikki, tässä ei ole mitään vikaa. Täytyy nyt verrata, mulla on toi sinisen liikkeen tarvikeimpelleri, että onko se yhtään samantuntunen. Ehkä vähän kovahko. Ei tää ole yhtään se pehmeämpi, mutta kyllä mä lyön tän uuden tonne joka tapauksessa. Tää on niinku neopreeni ja tää on kumi, tää Johnson-pumppi. Ja viimeinen epäilys, että on hihnat löysällä, niin kiristetään vielä hihnat. Ja sitten tää täytyy sitten käydä jossain vaiheessa vähän koeajamassa. Joku on kyllä nähnyt karseen vaivaan, kun se on äänieristänyt tämän konehuoneen. Tämä on niinku 5 senttiä äänieristettä, tupla-äänieristä. Semmonen remontti oli Bellassa tällä kertaa ja yllätyksiä oli täynnä, kun oli pakomutka niin hyvässä kunnossa. Sitten täytyy alkaa miettiä, että onko se sitten charge cooleri tai lämmönvaihdin vaan tukossa, mutta se selvii kyllä, kun annetaan tuossa vuorokausi toi aineet vaikuttaa tuolla lämmönvaihtimissa. Ja sitten katsotaan huomenna vaikka pikku koeajolenkki ja katsotaan, miten käyttäytyy moottori, että tuleeko tästä peliä vai meneekö tää kaatikselle. Mut hei, ei mulla tällä kertaa muuta. Seuraavalla kerralla sitten jatkoa tälle videolle. Ei muuta kuin videolle peukkuu ja kanava tilaukseen, niin näette lisää vastaavanlaisia tekniikkaa ropausvideoita. Se on moro!